Mistä syystä, veli rakas, aiot naittaa tyttäresi lääkärin pojalle? Syystä, veli rakas, että haluan itselleni sellaisen vävyn, joka minulle soveltuu. Mutta se ei, veli rakas, lainkaan sovellu tyttärellesi, ja hänellä on tarjolla paljon sopivampi sulhanen. Voi olla, mutta tämä sopii paremmin minulle. Mutta kumpaako varten hän on otettava mies, itseäänkö vai sinua? Sekä itseään että minua varten. Ja minä haluan kiinnittää perheeseeni sellaisia henkilöitä, joita tarvitsen. Siis kai antaisit pikkutyttösi, jos hän olisi täysi-ikäinen, apteekkarille. Miksikä sen? Siis aiotko tosiaankin kulkea koko ikäsi kaikilla apteekkariesi ja lääkäriesi nallina ja kummitella muka sairaana sekä ihmisten että luonnon uhallakin? Mitäs tuolla tarkoitat, hyvä veli? Tarkoitan, veli hyvä, sillä sitä, että ei tule ketään, josta kaikki sairaus olisi kauempana kuin sinusta, ja ette olisi läkästynyt kaikista lääkkeistä, joita sinun on ahdettu. Mutta etkö, veli rakas, ymmärrä, että nehän ne tässä pitävät minua hengissä? Herra Purgonkin sanoi, että olisin kuoleman oma, jos 3 päiväksi jäisin ilman hänen hoitoaan. Et pidä varasi, hän hoitaisi jo niin hyvin, että toimittaisi toiseen maailmaan ja... Mutta! Puhellaanpas hiukan, veliseni. Sinä et siis usko lääketieteeseen. En, eikä näin miksi pitäisi uskoa. Mitä autuutta se antaisi? Kuinka? Kuinka et pidä totena sitä, minkä koko muu maailma vahvistaa todeksi, ja mitä kaikki aikakaudet ovat kunnioittaneet? En, kaukana siitä. Miksei ihminen sinun mielestäsi voisi parantaa toista, veliseni? Siksi, veli hyvä, että koneistomme vipusimet ovat meiltä visusti salassa, ainakin toistaiseksi, eivätkä ihmiset jää niistä tippaakaan. Sinun mielestäsi eivät lääkärit siis tiedä mitään? Tottahan toki, rakas veljeni, enimmät heistä ovat erittäin kirjaviisaita, mutta mitä niiden parantamiseen tulee, siitä he eivät tiedä tuon taivaallista. Joka tapauksessa on myönnettävä, että he tuntevat alansa paremmin kuin muut. He tuntevat, veli rakas, juuri sen, minkä sanoin, eikä siitä sairas paljon kostu. Koko heidän ytimen taitonsa ytimenä on vain mahtipontinen horun loru, komea nuortinen hölypöly, joka lulvii sanoja, mutta ei järkeä, lupauksia, mutta ei tuloksia. Mutta onhan, veli rakas, ihmisiä ihan yhtä viisaita ja taitavia kuin sinäkin. Ja näemmehän kaikkien sairauden sattuessa turvautuvan lääkäriin. Se osoittaa inhimillistä heikkoutta, eikä lääketaidan todenperäisyyttä. Mutta täytyyhän lääkärienkin uskoa taitonsa todeksi, kerta he siihen itsekin turvautuvat. Niin. Enää pitää uskoa taitonsa todeksi, mutta se ei todellakaan auta sitä. Toisin sanoen koko maailman tieto on suljettu sinun pääkoppaasi ja sinä olet tietäneesi enemmän kuin kaikki aikamme suuret lääkärit. Niin, katso, siinä moni on sen itse yleisen harhauskon vallassa, joka heitä elättää, jos on myös niitä, jotka se olemassa käyttävät sitä hyväkseen, kuten sinun herra Purgonisi esimerkiksi. Ja surmatessaan, jos hän vain tekee sama, joka hän tekee vaimolleen, lapsilleen, ja joka hän on valmis tekemään tarpeetulle myös itselleenkin. Sinulla on, veli rakas, hampaankolossa jotain häntä vastaan. Mutta palataanpas asiaan. Mitä sitten pitäisi tehdä, kun on sairas? Ei mitään. Eikö mitään? Ei mitään. Ei muuta kuin pysyä levossa. Muuta kyllä korjaa itse aiheuttamansa häiriö, johon se on joutunut, kunhan saa meiltä rauhassa tarpeeksi toimia. Mutta täytyyhän myöntää, veli rakas, että tuota luonnon vaikutusta voidaan monilla erilaisilla keinoilla edistää. Herra nähköön, rakas veli, nuo ovat pelkkiä kuvitelmia, joita mieltä me hemmottelemme. Sinähän se suuri tohtori näyt olevankin. Olisi toivonut voivani hieman hälventää edellytystä, jonka vallassa olet, ja huvittaa sinua viemällä sinut katsomaan tämän keskustelun päälle jotain Molièren huvinäytelmää. Hävytön riiviö tuo sinun Molièresi huvinäytelmineen. On sekin hupia tehdä pilkkaa niin suurista miehistä kuin lääkäreistä. Hän ei tee pilkkaa lääkäreistä, vaan lääketieteen nautettavuuksista! Jo on houkkio. Hyökkää itse lääkärikunnan kimppuun ja tuo näyttämölle esille niin kunnia-arvoisia henkilöitä kuin nuo herrat. Mitä sitten pitäisi tuoda, ellei ihmisiä eri ammateissaan? Lempoa, vieköön olisinpa minä lääkäri, niin kostaisi tuolle nokkaviisaalle. Oletko oikein vihastunut häneen? Niin olen.
Jos lääkärit ovat viisaita, niin he tekevät juuri niin kuin sanoin. Hänpä on vielä viisaampia kuin sinun lääkärisi, koska hän ei heitä pyydäkään apua. Sen pahempi hänelle, jos ei lääkäreistä lainkaan välitä. Hänellä on syynsä olla niistä välittämättä ja hän väittää, että vain rotevat ja voimakkaat ihmiset kestävät lääkkeitä, koska heillä on kylliksi voimaa kestääkseen sekä tauti että lääkkeetkin. Mutta hän tarvitsee omia voimia myös oman tautinsa kestämiseen. Siinäpä on hupsuja syitä. Mutta kuulehan, veli rakas. Ei puhuta enää tuosta miehestä. Se kuohuttaa sappean ja saatan saada taas kohtauksen. Hernaasti, veli rakas. Ja puheenaihetta vaihtaakseni sanon sinulle, että voit tehdä niin julmaa päätössä tyttäresi vähäisen vastahakoisuuden takia, että laitat hänet luostariin. Vävyn valinnassa sinun tulee myös kunnioittaa tyttäresi omia tunteita, koska tässä sydämen asiassa sehän koskee koko elämää ja siitähän avioliiton kokoonni riippuu.